Tänään me seikkailtiin Tarton lähialueella, eli lähdettiin ajamaan Peipsijärvelle, mutta matkalla pysähdyttiin ensin ylösalasin olemassa talossa verestämässä muistoja, kun ollaan siellä perheellä käyty aiemminkin. Mutta päivän pääkohde, Alatskiven linna, ja siellä kyllä huomasin Tarton alueen rikkaa historia. Odotukset tosiaan ylitty, kun saavuttiin semmoisen upean uuskoottilaisen linnan luo. Ja sielläkin oli tosi mielenkiintoista kiertää porukalla, vaikka täytyy kyllä myöntää, että varsinkin nuorimmaista piti vähän toppuutella, ettei se kiivennyt ihan kaikkia antiikkikalusteiden päälle. Peipsijärvestä vaimo muuten ties kertoo, että se on Euroopan 5. suurin järvi, ja oli muuten oikeasti aika jännä fiilis katsoa lintutornista sinne järveen selälle ja miettiä, että Venäjä on tuo toisella puolella. Sitten pidettiin myös kiinni pääsiäisen munajahdista. Vaimo oli ostanut matkan varrella kassillisen suklaaherkkuja ja niitä sitten piiloteltiin eri pysähdyspaikkoihin. Ja se toi tosi kivaa riemua sellaisiinkin kohteisiin, jotka ei ehkä muuten olisi ollut ihan pienempien mielestä kaikkein jännittävimpiä. Eli joo, kaiken kaikkiaan niin aivan mainio seikkailupäivä ja musta erityisesti tosi hyvä muistutus siitä, että aivan missä tahansa maailmassa voi löytää jotain kiinnostavaa, kun jaksaa vaan vähän ottaa ensin selvää ja sitten vaan lähtee porukalla rohkeasti tutkimaan.